Hello everyone and welcome to lesson number 3. In this lesson, we're going to learn how to ask how are you and some common replies to it. So let's start. Listen and repeat after me. Mitä kuuluu? How are you? Hyvä, kiitos. I'm doing fine, thanks. Entä sinulle? What about you? Miten menee? How is it going? Ihan hyvin, kiitos. It's alright, thanks. Miten sulla? How about you? As you might have noticed, there's two ways to ask how somebody is doing. Mitä kuuluu, which means how are you, and miten menee, which means how is it going. Here are some common replies. Listen and repeat. Mitä kuuluu? Ei mitään erikoista. Miten menee? Ihan normaalisti. Mitä kuuluu? Minulle kuuluu erittäin hyvää. Miten menee? Minulla menee todella kivasti. Mitä kuuluu? Ei kovin hyvää, mutta kiitos kysymästä. Miten menee? Menee aika huonosti. Now it's your turn. Pause the video, look at the English sentences, and try to tell how you're doing in Finnish based on the description. Minulle kuuluu hyvää. Ei mitään erikoista. Ei kovin hyvää. Mitä sinulle kuuluu? Kiitos! See you in the next lesson!